No niin, ja jatketaan GTA 5 vähän, ja nyt mä upposin nää mun aikaisemmat videot, ja tajusin kans sitten toi huutelu tuolla Wade, joka meni suiskuun, koska sitä herjättiin, että se tyyppi haisee hieman. Ja nyt saatiin taas Wadeltä viesti. Onks meillä ollut tämmöstä viestiä tältä tyypit aikaisemmin? Hei, I seen a sub, Trevor, down the docks in the ship, called Daisy Lee. You called like snaps, drops, and somehow, or maybe this is somehow switcher drop it. Ja tää siis liittyy tähän, tää toi ärsyttävä tyyppi, niin tää oli ihmiset päässyt suihkystä pois, jos niin joo, siellä lähdettiin tehtäväksi hankkia joku sukellusvene jutska, niin ei ole löytänyt jotain vihjeitä. Tää vodka. Vai pitääkö tässäkin sitten näitä sivujuttuja odottaa? Aikaa listauksen mukaan ei tarvii, että mä luulen, mitä tässä on. Niin kuin tässä näkee, että kaikki olisi valmiina, mä otin stealthin tänne satamaan, ehkä meren kautta. No se olisi ollut helikoptereita, tankkia, suorahykkäistä jotain, mutta ilmeisesti mennään meren pohjasta. Ja kaikki meillä pitäisi olla, ettei myös sitä, mä en tiedä pitääkö sitä saa odottaa. Ainakin tässä tuli joku viesti. Mä en tiedä pitääkö sitä kuitenkin. Trevor! Great to see you here! Kuka puhuu? Mä en tiedä pitääkö sitä kuitenkin odottaa tavaroita vai hakea niitä itse vai pitääkö sitä tehdä silloin juoni. Kovasti selvitellä, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Katsotaan sen tätä meidän listausta. Minisub, okei, se oli sit se. Noniin. Ja tää liittyy siihen heistiin nyt ilmeisesti. Jups. No niin, sitä minäkin. Eikä joo, no niin, no nyt. Mikä toi vihreä oikein? Ihan sama. No niin, meillä on ton viimekin tehtävä. Eikä tässä pitää. Ehkä se piti ottaa se sijainti selville ja sai sen selville, että tästä tämä nyt lähtee etenemään. Siinä vähän matkaa, niin tilattaisi vaikka taksi. Jos me tällä kertaa saa, että se viimeksi onnistunut. Can I get a cab ASAP? Not a problem. A driver's on the way. Good work. Tällä kertaa se näytti onnistuva. Sitä taksia pitää sitten vielä odotellakin. Tää on oma panospuolista puutettu. Se on tärkeetä. Se peleissä ei saa loppu panokset koskaan keskessä. Se koituu kuolemaksi helposti. No niin, nyt tulee aika nopeasti. Joo, I see you. I can't wait to show you my fixed gear bike! That's the truth! Terminal! Vamos! Let's go! Buckle up! Ja siinä sen verran matkaa, että väestö travellilla kyllä. Mielenkiintoista ehkä katsella, kun ei tiedettekään kaikkea niitä, mutta ää. All right, brother, here we are. Siinä tuli hinta. Kalliita nää taksisuhu. Ja nyt mennään subille. Eli sweep. Mä en tässä uintia juuri. Tää on muista happivaraus. Ja missä täällä on pinta? Tuolla. Ehkä se on kuitenkin. Ehkä se on kuitenkin. Tuo on huono keuhkot. Tää muista kuitenkin vedealaa niinku ylös on alla. Tulee tässäkin sen takia mä ärsyttääkin ne uimisjutut, niin oletetaan, että se on kuitenkin pinnalla vai. Näkyy vihollisia. Alkaaks tää tehtävä nyt vai? Vai onks se.
Siis sub-release. Enemy. Kyllä mä täytyy olla enemy. Mikä tää on? Vehicle. Sub-release. Ja vehicle. Onko sitten VDA kuitenkin vai? Nyt ollaan taas tämmöisessä tenkkaposseissa. En hirveesti oikein tiiä. No, miten tää sukeltaa? Pitääkö sellainen alukseen mennä sitten vai? Hyvä, kun heti on niinku ihan sekaisin, mitäs pitää tehdä. Minion, minissussa saa suppi. Miten tää sukeltaa? Ah, okei, tästä. Tää vaan ettei... Onko sitten vedää kuitenkin? Tää on todella huono tämmösissä, että jos sitä kohta löydy, niin... Sitä on ihan perkele osana. No. Oi, oi, oi. Pintaa, pintaa, pintaa. Mene. Ei, hitto, mä ehtinyt. Mistä tämä meinasi? Tässä ei oo hirveesti aikaa oikein. Joo. Jatku. Ei mä oikeastaan rahaa onneksi mennä. Okei, hyvä. Ei toi näköjään rankaisemaan yhtään. Se jatkuu heti tästä. Pitikö tossa edes sukeltaakka? Vittu, mä en mä aurea. Se olisi tossa pitänyt sukelta. Onks tässä suppressori? Ilmeisesti on. Mä en tiedä, miksi otti sen nyt automaattisesti päälle. Joo, mulla on semmonen kutina, että mä teen virheen tossa. Ilmeisesti mun ei tarvinnutkaan mennä vettä. Koska me ei taas jatkanut tästä varmaan muuta. Ja nyt kun meillä on stealth-jäsen, niin... What you doing here? You got to go! What the fuck up? Okei, kato, siinä tuli tästä. Toki meillä on suppressori tässä. Mutta mä oon tyhmää. En mä tiedä, miksi mä kuvittelin koko aika, että miksi mennään vettä. Kun ne puhuu niinku submarinista, niin se tulee väkisinkin mieleen, että niin nähtyy. Edelleenkään tarkkaa tietoa, että missä, mihin päin alusta pitää mennä. Tää vähän tulee GTA 4 vikatehtävä mieleen. No varmaan sit vähän keksinytkin tän tehtävän, Veikko. Mitäs nää siniset jutut täällä on ylhäällä oikein? En tiedä, ilmeisesti mun puolalaisi. Käy nyt pitää kuitenkin... No vittu. Päästä... tekemään tän tiettyä prosessia, että tää juttu etenee. Luulen, että kannella kuitenkin pitää olla. Pitäisikö mun niinku päästä ohjaimistoon vai? Kun mä et tosta äskeistä tullu mitään hälytystä. Tai mä vaan hoitelin sen tyyppiä tarpeeksi nopeasti. Sitten jätti ihan missiä tähän piti hän olla. Aluksi vaan... Nyt tuo näkyy, että... Eli vähän se alku, kun visteltiin on vaikuttanut, että mun nyt tuli hälytystä kuitenkin. Sitä ei ylhäällä oikeesti mitään. No. Ei! Mä en noin halua tehdä. Takasin sinne ylös. Eiks tässä mukaan pääse mä? Mä pääsen näistä minäkin. Noniin, joo se jatkuu siellä. Okei, ylös varmaan.